Vanhassa keskikirjastot.fi verkkokirjastossa huollettavan lainat näkyi huoltajan lainojen alla, jos sinne oli tallennettu PIN-koodit. Niin on myös keski.finna.fi uudessa verkkokirjastossa, mutta nyt ne on jokaisen liitettävä sinne itse. Se käy ihan helposti. Varaa kirjastokortit ja PIN-koodit valmiiksi. Kirjaudu omalla huoltajan kirjastokortin tunnuksilla ja PIN-koodilla. Käytän tässä nyt tällaisia testikortteja. Oikeassa ylälaidassa ilmestyy palkki, josta löytyy myös kohta kirjastokortit. Siellä näkyy oma kirjastokorttisi ja nyt voit liittää alareunassa olevalla painikkeella sinne kirjastokortit haluamasi. Kirjastokortille kannattaa antaa nimi, vaikka se lapsen etunimi ja sitten se kirjastokortin numero ja PIN-koodi. Ja tallenna. Lainat pääset uusimaan lainat välilehen avulla. Sieltä löytyy kirjastokorttivalikko. Siellä näkyy ensin oma ja sitten lapsen kortti, josta sitten pääsee uusimaan lainoja. On myös mahdollisuus lisätä muita kortteja, esimerkiksi isovanhemman lainoja, jos haluaa hoitaa, tai jonkun muun, jonka kanssa on sopinut asiasta.